Ja tulee, niin se lusitaan pois. Se on täsmälleen sitä kieltä. Heponiemi, kupari on siinä nokikka ja nostaa tämän ottelun avausmaalin. Aleksi Heponiemi, joka eilen niittasi 2 maalia IFK-verkkoon, kunnostautuu nyt syöttäjänä. Ja kupari lurittelee, kun 54 sekuntia on Helsingissä pelattu vierasjoukkueen 1-0 johtoon. Kauden 8. maali. Oli oman pään aloituksesta, kun lähdetään haipakkaan menee, niin kuin ollakaan, niin yllättäen päästään ylivoimahyökkäykseen 2-1. Ja aivan loistava laadukas syöttö pakin ohi. Heponiemet tästä näin. Ja hyvä harhautus ja patja ylinosto. Laatu maalinti. Tässä huomataan. Kyllä täytyy sanoa, että tämä kaksikko.